kuljetuksia ja Kai Haaralla myöskin siellä mukana, turvalippu alhaalla, lippu heilahtaa ja... No niin, tervehdys taas kaikki valtakunnan virittäjät ja nyt on keksi tai jokkishommat saatu vähän sen niinkö nextille levelille, eli ensimmäinen kisa on käyty kokemassa. Ja ennen kuin mennään katsoa miten sinne lähdettiin ja mitä siellä tapahtui, niin katsotaan vielä nopskaa, että mitä tähän piti tehdä ennen kuin lähdettiin ja miten niihin kisoihin valmistauduttiin. Elikkä tankki tuonne vaihdettiin, koska se oli se 10 litraa se vihreä jerrykannu. Se tuntui jotenkin vähän turhan pieneltä, kun se oli tuolla poikittain. Sitä ei koskaan saanut oikein niin kunnolla täyteen. Niin sinne laitettiin ihan semmonen 20 litra peltinen veneen tankki. Ja penkin kiinnikkeet ja vöitten ne kiinnikkeet on kans laitettu. Elikkä penkin kiinnikkeet oli semmoset vähän kyseenalaiset pystykiinnikkeet, mitkä nappaa niistä penkin kiskoista kiinni. Niin ne on vieläkin siellä, mutta niihin on tehty semmoset poikittais tukivahvikkeet. Elikkä siellä on semmoista 4-muotoista putkea vetastu poikittain tuosta kartaanitunnelista siihen helmakoteloon, ja siellä päässä on sitten lattarauvat ja hitsaamalla kiinni, niin nyt kyllä pysyy. Ja samalla on laitettu sinne ne turvavöitten kiinnityspisteiden levyt. Sitten tuo hätäkatkaisija, se mikä oli tuossa tuulilasin vieressä, mikä aiemmin katkoi sitä miinusvirtaa, niin se on kans vaihdettu siihen, koska mietin, ja jossakin vaiheessa varmaan konepeltiä on irrotellut ja laitellut takaisin, niin siihen on osunut joku ja se on se muovinen katkaisija mennyt sinne rikki, ja se on nyt vaihdettu semmoiseksi, mikä taitaa olla niin jokkishommissa ihan normihommia, semmonen vaijeripätkä tulee nyt tuohon A-pilarin viereen ja sitten vaijerista kun kiskasee, niin se vaijeri toinen pää sitten vetäisee tuon sisällä olevan hätävirta katkaisija off-asentoon. Ja joku mainitti näistä perälukun kiinnikkeistä, eli tämmöiset kumilärpäkkeet ei kelepaakkaa, vaan pitää olla ihan semmoset ainakin kaksi tämmöstä sokkatappisysteemiä, ja siihen on semmoista laitettukin. Ja nämä kun oli valmiit, niin sitten lähdettiin testaamaan autoa vähän tuonne yhdelle soratielle. Tarkoituksena oli vähän niinku kokeilla, että käyttää niitä muitakin vaihteita silmässä kuin ykköstä ja ottaa vähän niinku vauhtia siinä. Testataan miltä se tuntuu vauhdissa se auto. Tässä on aiemmin ajettu vaan tätä hallia ympäri, ja tässä ei paljon kakkosvaihetta käytetä. Ja auto tuntui pelaavan siellä ihan hyvin. Otti kierroksia ja jakso pyörittää molempia renkaita. Ja mitään hullua rallia siellä ei viittinyt alkaa ajamaan, kun aika kapia se soratie, ja sitten siinä ohjeltiin kaikkia puita ja kiviä siinä tien vieressä. Niin en alkanut siellä vielä kunnolla rällää, vaan halusin päässä vielä ihan niinkö radalle testaamaan tuota autoa, että saa semmoista niinkö oikein tuntumaan, että kun siellä mennään vähän lujempaa poikittain sun muuta. Niin sitä varten, olisiko viikkosen soratiepätkän jälkeen, niin vetastiin auto kärrylle ja Sodankylän kautta Rovaniemelle Mäntyvaaran radalle. Siellä päivä rälläiltiin ja
testipäivänä löytyi muutamia heikkoja lenkkejä. Ensinnäkin yksi vesiletku, mikä on tuossa pakosarjan vieressä ja lähtee siitä sinne niin kuin paloseinää kohti ja sieltä kääntyy vielä vasemmalle, niin se on vähän turhan lämpimässä paikassa se letku siinä. Se on räjähtänyt tosi monta kertaa se letku. Sitä on aina vaan leikattu se haljennut kohta pois ja laitettu letku uudestaan kiinni. Ja siihen pitää tehdä myöhemmin semmoinen, tai nyt varmaan seuraavaksi kun tätä tehdään, niin tehdään ihan metallista sen alkupätkä, että se, siihen tulee semmoinen metallinen mutka ja jossain siellä moottorin takana sitten vasta alkaa kumiletku. Niin ei pitäisi enää räjähdellä. Ja sitten vielä soratiellä kun testasin, niin just ennen kuin oltiin lähdössä pois, niin Yrjö huomasi siinä, että öljyä tulee sieltä moottorista ja äkkiä kone kiinni ja katsottiin, niin Stefa oli pulpahtanut nokka-akselin päästä ja se on varmaan kun se huohotinjärjestelmä ollut riittämätön, eli tuossa on kyllä kaksi huohotinletkoa lähtenyt semmoiseen öljynkeräyssäiliöön, mutta ne on ollut sen verran kapeita ne letkut, että ne vaihdettiin vähän paksumpaan letkuun ja sitten sinne öljynkeräyssäiliöön poraattiin vielä semmoinen pikkuinen reikä, että sieltä pääsee ne paineet sitten purkautumaan. Ja siinä. Niin ja roiskeläpät laitettiin tuonne ja siinäpä se taisi, eikö joo. Vielä vetastiin tuo lämpöjen kanssa on ollut kyllä ongelmaa, että tai en tiedä, onko meillä ilmaa tuolla järjestelmässä, kun välillä mittari näyttää aika koviakin lukemia. Niin tuohon eteen vielä tehtiin tuolle öljylauhdittimelle semmoinen reikä, että sekin saa vähän raitista ilmaa siinä. Ja näitten korjauksien saattelemana sitten piti alkaa kisaa katsomaan, että mikähän se on se kisa, mihin voisi lähteä ajamaan. Ja koitin katsoa jonkun semmoisen, mikä olisi mahdollisimman pohjoisessa, ettei kovin hirveä matka ole sinne kisoihin. Että joka tapauksessa pitkä matka tulee olemaan, mutta ei niinkö mihinkään Helsinkiin tai Joensuuhun tai Turkuun tai tämmöiseen huvita lähteä ajamaan. Että mieluummin johonkin tuohon niin Oulun taakse niin sanotusti. Ja sitten se oli myös kriteerinä, että joku suht matala tasoinen, että ei mihinkään pelloon tai kardaanikukkuun tai tämmöiseen, että joku semmoinen kyläkisa. Ja Pihtipudas oli semmoinen kisa, mistä katsoin aiemmilta vuosilta, että siellä ei niin hirveänä niitä autoja ole, että ei varmaan niin kovin hirveä taso ole. Ja se on tuossa täältä päin. Ivalolaisittain katsottuna se on siinä Oulun alapuolella, eli Oulusta oli vielä, olikohan 150 kilsaa Pihtiputalle, että tuonne mennään. Ja sinne ilmoittauduttiin ja kisat oli sunnuntai aamuna. Täältä lähdettiin lauantaina, tähän me lähdettiin. Piti lähteä kyllä joskus aamulla ajamaan, mutta meillä oli vielä vähän hässäkkää tuon trailerin kanssa. Tai sen kanssa, että riittääkö meillä tuo vetoautossa vetokyky siihen traileriin tai onko se laillista ja näin päin pois. Ja meni sitä selvittäessä vähän myöhempään se lähtö. Lopulta lähdettiin muistaakseni yhden aikaa kerryttelemään kärryn kanssa. Ja ajettiin melkein Pihtiputalle, olisiko ollut 20 kisaa, niin Pihtipudasta on semmoinen kuin Marjoniemen kämpi. Pikkusen poiketaan Nelostilta ja ajetaan soratietä muutama kilometri, niin sieltä löytyy semmoinen leirintäalue, mihin tultiin sitten, olisiko ollut vartti yli 11, melkein puoleen yö aikaa. Ja auto siihen pihalle parkkiin, nopeasti käytiin saunassa ja ei muuta kuin köllöttelemään ja nukuttiin aamuun saakka ja siinä
herätys oli joskus vähän jälkeen kuu, että mitään hirveitä yöunia ei saanut, mutta ihan riittävä kuitenkin. Ja aamupalan kautta sitten tuonne kisan paikalle ja siellä oli ihan hyvät nuo ohjeet ja kaikki, että mihin pitää mennä. Ja löydettiin varikkopaikka sieltä, ennen kuin saatiin edes autoa pois trailerilta, niin siellä joku huusi, että jaa, mä tuon sen YouTube-korolla. Ja että joo, sama vehe. Ja siinä kävi muitakin tyyppejä vähän kattelemassa, jotka tunnisti tämän auton ja kävivät moikkaamassa. Ja terve vaan kaikille, kenen kanssa tuli varikolla turistua. Ei voi muistaa kaikkien nimiä, eikä varmaan kaikkien kanssa nimiä tullut vaihtuakaan, mutta tiedätte ketä olette. Ja sitä lyötiin sunnuntai-aamusta sitten varikkopaikka pystyyn, vähän pressua siihen autoon alle ja työkaluja esille ja näin päin pois. Ja sitten vaan ilmoittautumaan kisoihin. Ja siis aiemminhan se oli jo ilmoittauduttu ja maksettukin tuo ilmoittautunut. Ikävä vielä ilmoittautumassa, että hei, tulin kisoihin. Ja sitten saatiin katastuslaput sitten. Ja ei muuta kuin katastamaan autoa, mikä jännitti aivan perkaleesti. Hullu paine päällä, kun itse kuitenkin rakentanut autoa ja eka tuommoinen auto, niin ei voi tietää kuinka tarkkaa se on ja onko tuossa jotain niin radikaalia vikaa tuossa autossa, että ajettiinko turhaan tänne juuri. Ja mutta ei siinä mitään isompaa hässäkään ollut, että autokatastukseen siinä tuli iso lauma niitä katsureita penkomaan autoa ja katsomaan. Ja ainut mikä siellä oli, niin tuo kylki-ilmaräppänöihin, siihen pitäisi laittaa verkko. Mutta siitä tuli vaan tommonen niin suullinen maininta. Ja sitten tuo peräkuntin pohja, se ei saa nykyään enää olla tommonen niin sanotusti läpihengittävä, että mulla on vaan verkko siellä pohjassa, että siinä pitää olla ihan niin raakaa peltiä. Ja tankin alla pitäisi olla 3 mm paksua peltiä, että sillä pitää olla ihan semmoinen oikein niin jämäkkä peti siinä. Mulla tuo tankki oli silleen, että se oli puoliksi niin siinä peräluukun pellin päällä ja puolet oli sitten sen verkon päällä. Ja se ei käynyt katsurille, sanoi, että tuolla tankilla minä en voi sinua päästä ajamaan. Ja siinä kuitenkin löydettiin ratkaisu, kun vähän ynnäiltiin, että miten me saataisiin se lailliseksi, niin katsuri sanoi, että siihen alle, kun löydät jostakin lattarautaa, pari semmoista lattarautasiipaletta vähän niin kuin siihen verkon päälle sillaksi, ja siihen kun veät sen tankin kiinni, vaikka liinoilla tai jollakin, niin sillä, että se on jäänyt siinä kiinni, niin pääsee ajamaan. Ja ei muuta kuin varikolle sitten kyselemään kaikilta rautapalasia, ja aika äkkiä sieltä löytyikin sitten lattarauta ja putken pätkä, ja ne lyötiin siihen vähän niin kuin verkon päälle sillaksi ja sijoitti akku kiinni, tankki kiinni, ja näin kävi uudestaan näyttää sitten, niin päästiin aloittaa kisaa. Ja korttiin tuli merkintä vaan siitä lattiasta, että se pitää laittaa kondikseen ja se pitää sitten ennen seuraavaa kisaa tehdä. Ja sittenhän sitä jännittyneenä odotetaan sitä ekaa lähtöä, että miten tässä käy, kuinka siellä rytisee ja kolisee ja mihin tuo auto riittää ja näin päin pois. Sitä yhtään lähtöä en ollut vielä katsonut siinä. Kun oli lähtö numero 3, en lähtenyt ollenkaan seisomaan sinne penkalle, vaan oottelin siellä, että lähtö 3 aletaan keräilemään ja sinne vaan sitten muitten sekaan. Ja jännittiin aika paljon, mutta ei kuitenkaan niin paljon mitä ootin. Että kuitenkin sen verran, että lähtö meni kyllä ihan, tai startti meni kyllä ihan munille. Että tässä vehkeessä on nykyään semmoinen tilanne, että se sytytys on säädetty sillä lailla, että se toimii vaan siellä aika korkealla. Jostain 4,5 tonnista tai 4 tonnista
4 tonnin kohdalla se lähtee niin vetämään. Sitä alle se on vähän meininkiä. Ja lähdössä oli sitten siinä ja pumppailin kaasun, että kohta lähetään. Ja kierroksia piti 4 tonnissa, mutta totta se tällä lähtee. En ollut starttia juurikaan harjoitellut aiemmin. Ja lippu heilahti ja kykkiin ylös ja lähdettiin liikkeelle. Eipä se jaksanut 4 tonnilla niin lähteä tietenkään sitä viivaksi. Pikkusen laski kierrokset ja melkein jäi, niin kuin, ei nyt paikalleen, mutta kuitenkin verrattuna muihin, niin jäi kyllä tosi paljon siinä lähdössä. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi kiertämään ja äkkiä muiden perään. Ja siinä tuli vähän niin tuo nykypäivän taso lujaa vasten kasvoja, ei millään pysynyt perässä. Muut meni siellä melko kaukana ja ihan tuntematon rata, tuossa ei ollut mitään lämmittelyä tai semmoista tietenkään, että jos et ole aiemmin radalla, sillä radalla ajanut, niin lähde kyllä mitään sinne ajamaan. Ja mutta ei siinä mitään, tämä aikaa kisaa, tätä ei pidä vakavasti ottaakaan. Että tavoitteena on, että tavoitteena oli se, että saa vähän kokemusta ja saa sen ekan kisan niin sanotusti vyölle, että tietää vähän mitä siellä tapahtuu ja ei jännitä tavallaan se seuraava. Toinen kisa ei varmaan jännitä läheskään yhtä paljon kuin ekaa kisaa, kun tietää niin kuin minkälaista se on. Tuli ajettua yleisen alkuerä, yleisen keräily, EVK-alkuerä, EVK-keräily. Ja auton kanssa oli aika paljon ongelmaa, että ne vesiletkut räjähteli silloin tällöin, mulla tuli nesteitä pihalle ja piti välillä körryttää ihan sillä, että ei lämmöt nouse ja sitten tuli vielä lippujen kanssa kämmeltyä, että silloin kun keltainen lippu heiluu, sehän meinaa sitä, että siellä on joku auto paskana tai katollaan tai jotain, että se on pitää hidastaa vauhtia huomattavasti ja ajaa sen auton ravun ohi ja sitten saataisiin ajaa kovaa. Ja valkoinen lippu on ilmeisesti sille merkki siitä, että siellä on hitaasti ajava ajoneuvo, mutta siitä saa kuitenkin vissiin ajaa ihan niin täyttä vauhtia ohi. Valkoinen lippu heilu, minä että mitä tässä oikein piti ikään tehdä ja muistin sen vähän niin keltaisena lippusena. Ei muuta kuin körryttelin menemään, mutta tässähän piti varmaan hidastaa. Ja näin sillä joku auton körryttelevä ja jännitin, että helenki, että saikohan tuo ohi, että no kokeilla ja meni ohi körryttelemällä ja sitten taas menoksi. Ja siitä on saanut vissiin vaan vetää täysillä ohi. Tämmösiä ekan kisan pikku kämmejä, mutta ne kuuluu asiaan. Ja tosiaan auto ei kyllä pelannut, tai lämpöjen kanssa oli ongelmaa ja ei tuo kunnolla tuolla kyllä toiminutkaan. Että ja ei varmaan kyllä niin kuin tehot riitä nykytasolle, että nykyinen taso oli paljon kovempi mitä muistin tai ootin, kun silloin minun käynyt joskus 2005-2006, on käynyt pari kisaa katsomassa niin kuin yhden jokkisporukan mukana huoltomiehenä ja ei silloin ollut noin kova taso, että silloin siellä saattoi olla jotain melkein vakioautojakin, mitkä pääsi jatkoon, mutta nytkin yhdellä kuskilla oli, nimeä en muista, mutta hänellä oliko se 190 heppaa siinä Fordin OHC-koneessa, kardaniautossa, ja hänkään ei päässyt yleisessä, kun oliko se välieri saakka, ei edes semifinaaleihin, että taso on nykyään tosi kova. Yhden semmoisen terveen lähdön sai ajettua, ettei ollut mitään häikkää, että lähtö onnistui niin hyvin kuin vaan olla ja voi. Lähdössä jäin jonkun verran ja sen jälkeen tuli porukan perässä siellä kaiken savun ja hiekan takana ja en jäänyt enää hirviänä, mutta kuitenkin sille en saanut kyllä millään kiinni. Että nyt tietää tuon nykytason ja tietää vähän miten, millä levelillä tämä auton kanssa mennään. Parannuksia pitää tehdä paljon, että tuolla pystyy sillä oikeasti niin kuin kisaamaan. Ja niitä parannuksia on kyllä suunnitteilla. Aika hyvä säkä kävi. Meillä siinä viereisessä varikkopaikalla sattui olemaan tämmönen porukka, joka oli
jossain määrin niin erikoistunut tuohon 4AV-moottoriin. Heilläkin oli tupla kaasareilla se ja en muista mihin luokkaan, olisiko se ollut tuohon Rock Rallyn superluokkaan. Niin, ja kuitenkin niin 190 heppaa oli saanut tuosta koneesta ja ne osaisi antaa mulle vähän neuvoja, miten minäkin saan tuosta vähän tenkua enemmän. Ja niitä lähdetään sitten tässä jatkossa toteuttamaan. Ja tosiaan se viivasta lähteminenkin, mulla löytyy aika paljon sutia siinä, niin siihenkin on vähän konstia, että portin Mikko alkaa taas vähän neuvomaan, että miten viedään tuo takapää nextille levelille. Eli sinne tehdään se nelilinkkisysteemi. Eli minä olen jonkun verran sitä perillä, mutta lyhyesti sanottuna se ilmeisesti lähtö tulee, niin jos on nelilinkkisysteemi, niin se vähän niin kuin painaa tuota taka-akselia tuonne maahan päin, niin silloin on paljon enemmän pitoa siinä ja silloin se lähtö on paljon parempi. Siihen ei jää sutimaan, vaan siinä on oikeasti pitoa ja se ampasee siitä. Niin nelilinkkisysteemit tulee seuraavaksi ja tuo Dexin vakioa taka-akseli, se todennäköisesti ei kestä sitä nelilinkkisysteemin jälkeen näistä liikkeelle lähtöä, että siellä on todennäköisesti alkaa vetoakseli paukkumaan, niin tähän laitetaan tuo Volvon taka-akseli, se pitäisi kestää ja kardaani menee uusiksi. Siellähän on tällä hetkellä se kardaani, mitä me on itse lyhentänyt ja minkä me on sitten hitsannut uudestaan nippuun. Ja siinä on jonkun verran sitä heittoa. Niin tämän takia meni muuten tuo kardaani kannatin laakerikin tuossa EVK-lähön alkuerässä. Niin seuraava kardaani se pitää kyllä teettää ihan jossain koneistamolla tai sorvissa, että se on varmana suora. Että tuo kardaani, kierrokardaani kesti kyllä yllättävän pitkään. Se oli semmoinen, että silloin kun lähdet liikkeelle, niin hitaassa vauhissa tuntui semmoinen, mutta sitten kun sait tavallaan sen vauhtia vaikka joku 10 kilometriä tai tämmöistä tai renkaat löi sutia tai tällä, niin silloin se ei enää kolisi, vaan silloin se oikeasti pyöri, mutta hitaassa vauhissa se kolisi noin ja tai sen tunsi sen kolinan. Ja ilmeisesti sen verran pahasti kuitenkin kolisi kovassakin vauhdissa, että kardaani kannatin laakeri paukahti paskaksi. Se oli tuo EVK alkuerä. Se oli se minun terve lähtö, missä pääsi vähän niin kuin jo ajamisen maku, että no niin, nyt alkaa pikkusen jonkin verran olevan radastakin jo kokemusta ja auto pelaa ja ei ollut lämpöjen kanssa mitään ongelmaa, niin sellähän ajoin tullut tyytyväisenä maaliin ja mietin, no niin, nyt tämä alkaa niin kuin maistumaan, että nyt kun tulee EVK-keräily, niin siellä annetaan kaikkemme sitten ja ennen kuin pääsin varikkopaikalla, niin meno pysähtyi ja tuo kardaani pomppasi vaihelaatikosta pihalle ja miettä mikä helvetti siellä on ja tunkkasi autoa ilmaan, niin siellä oli se kardaani kannatin laakeri. Se oli lähtenyt niistä korvallisista irti, se pyöri siinä keskellä miten sattuu ja korvallinen kyllä vääntynyt tuolla lailla, että minä sain sen kardaani pukattua takaisin laatikkoon ja korvallisen uudestaan pultattua kiinni, mutta se vieläkin heilu se laakeri siinä miten sattuu ja väkisin tuli lähettyä kuitenkin vielä viimeisen lähtöön. Yrjö siinä mulle sanoi, että älä helketti lähe enää, että siellä säreet tuon koko vehkeen. Ja mulla oli vaan mielestä, että tänne saakka on tultu, niin pitää se vielä kokeilla. Ja väkisin meni siihen viivalle ja eihän se pelannut juuri ollenkaan. Lähössä jäin aivan mahdottomasti ja kokeilin siinä ekaan kierroksen aikana, miten se kulkee, mutta ei tosi huonosti meni niin kuin voima tuonne renkaille. Että ekan kerroksen jälkeen ajoin vaan suoraan varikolle, että joo, ei kannata särkeä tätä enempää. Ja vaikka se tuo EVK-alkuerä oli se tervein lähtö, missä ei ollut silleen mitään teknistä ongelmaa, niin kyllä oma suosikkilähtö tai se mieleenpainuvi oli tuo
yleisen keräilyerä. Siinä lähdettiin tuon semmoisen 2-litrasen Astran kanssa. En muista lähdettiinkö ihan vierekkäin, mutta sen kanssa päästiin ihan niin kilpaa ajamaan. Minä tulin tietenkin perässä, mutta pari kohtaa oli semmoisia, että helenketti nyt mennä, ei viittikään. En päässyt ihan ohi siitä. Mutta siinä oli semmoista kilvanajon meininkiä. Ja sekä se Astra-kuski ei ollut mikään hirveä kokenut, mutta muutama kisa oli kuitenkin jo alla. Ja mitä jututtiin sitä terveiset vaan Ahosen Felixille, niin en muista mitähän siinä oli. Se oli 2-litrainen, olisiko siinä tasauspyörästön lukko ja jotain pikkuvirityksiä. Että ei mikään niinku huippuauto. Me oltiin ne kaksi, jotka tultiin vähän siellä jäljempänä ja muut meni sitten eellä. Ja en tiedä, olisi ollut varmaan vielä mahdollista päästä toisen kierroksen lopussa ohi, mutta piti jättää leikki kesken, kun mittari nousi yhtäkkiä 120, että no niin, nyt tähänkö se jäi sitten, että en viittinyt alkaa huuvattaa enää sitä loppukierrosta, ettei kone hajoa ja kakkonen silmä ja körryttelemään sitten. Ja menikö me parikymmentä 30 metriä körryttelemällä, niin se mittari laski sitten yhtäkkiä ainakin 70-80. Varmaan joku ilmakupla ollut siellä järjestelmässä. Ja niitä siellä kyllä olikin, tai saattaa olla ihan hyvinkin, kun tuossa vähän väliä ne letkut räjähteli ja sitten ollaan uudestaan jouduttu laittamaan noita nesteitä sisälle ja ei ole aina kunnolla pystynyt ilmaamaan, niin siellä voi olla muita, mutta se on vissiin sitä motorsporttia. Kisat ei ollut mikään menestys, niin kuin ei ekojen kisojen kuulu ollakaan, mutta kannatti käydä. Nyt on pikkusen kokemusta verhana hämähäkin. Tietää vähän, että minkälaista se on ja tietää, missä mennään tuo oma auton kanssa. Ja mukava kuva jäi kyllä sieltä Pihtiputaalta. Tosi hyvä meininki oli varikolla ja heti kun sinne mentiin, niin siellä tuli yksi kisa, olisiko ollut järjestäjä, henkilö vai toimitsija vai mikähän se olikaan, niin tuli heti kyselemään, että jaha, minkälainen mies täällä oikein lähtikään Ivalosta saakka ajamaan. Ja tulivat heti jututtaa siihen varikolle ja Hirvosen Mikkokin oli ajamassa siellä ja mä muistan, kun oli ilmoittautunut kisaan ja vielä siinä luulosta siellä ei ole mikään kova taso. Ja menin sitten katsoa ilmoittautujien listaa, niin siellä näkyy Mikko Hirvonen, että ei se voi olla se. Ja tutki vähän asiaa, niin kyllä se vaan oli oikea entinen VRC-kuski Mikko Hirvonen. Ja häntäkin kävi siellä varikolla jututtaa ja mainitsinkin siitä, että ihmeissään katselin, että voiko olla Mikko Hirvonen ja että Ivalosta saakka on lähtenyt ja näin päin pois. Ja sekin oli kuullut, että me ollaan tulossa sieltä, että sekö sieltä Ivalosta tuli? Joo, hyvä homma, että lähtee sieltä saakka. Joo. Ja oli kyllä rento jatka, oikein maanläheinen kaveri, vaikka onkin tuommoinen maailmanluokan stara. Mutta joo, nyt pitää alkaa parantelemaan autoa. Varmaan ainakin, tai menee varmaan heinäkuulle, että alan tätä sen kummemmin laittamaan, että nyt pitää ottaa vähän aikaa iisisti, laittaa järvivene vesiteloille ja vähän hetkeksi unohtaa nämä jokkishommat, mutta heinäkuussa varmaan alan taas rakentelemaan ja parantelemaan tätä. Ja potentiaalisia kisoja loppuvuodelle, ainakin yhden kisan pitää päässä vielä ajamaan, niin syyskuussa löytyy ainakin kaksi mahdollista kisaa. Pellossa Nuuska Kaira JM tai sitten Oulaisessa Irvan kisat. Katsotaan, miten auto kerkiä sinne saakka valmistua, mutta jos vaan kerkiä ja saadaan niin hyväksi tai paljon paremmaksi, niin sitten pitää lähteä kyllä kokeilemaan.
Mutta, ei kai siinä sen kummempia muuta kuin ensi kertaa taas. Morjes!